No niin, ja hei taas kaikille sankutykkille tosiaan taas täällä, ja... Arleis. Joo, ja taas pitkästä aikaa täällä... Arleis. Diversityssä, niin, ja mä vissiin vedetään nyt survivaali tällä kertaa, niin kuin se nyt oli. Pekka. Joo, mennään survivaaliin. Missäköhän se on? On se semmonen joku skyblock-tyyli. Onks mä sokea vai miksi mä näen sitä? Joo, mä oon sokea. Mennään sinne. Joo, tää on just... Tää niin tämmönen... Jaa! Tämmönen survivaali. Pitäisikö tonne päästä? Hei, näetkö toi? Näetkö sä, että on tossa ylhäällä? Joo. Okei. Turvallisesti. Ei täällä ois puita. No tuolla on yksi puu. No niin. Mitkä meidän tavoit tässä niinku? Pitäisikö meidän päästä tonne ylös vai mikä? Tiiä. Ja sit mulla ei ees oo okkeja tarpeen. Oi oi. Kuvataanko me nyt sitten 50 osaa survivaalia tästä täältä näin? Okei. Diskai. Mä laitan selvästikin tähän kasvamaan tällä näin. Tällä näin. Ihan lopu. Ota vähän ruokaa meil. Varmaan jos... Kumminkin on semmonen, että mä vaan kiitän ylös. Niin, se tämäkin mietin. Laitetaan sen 50. Mä varmaan pääsin näillä puilla sinne ylös, jos mä... Älä puita käytä. Mä viitin mennä. Kato mikä achievementti. Akkiveme. Pitäisikö kuitenkin käydä kattoo joka mitä tuolla ylhäällä? Air to heaven. Mitä siellä on? Kato just perfekto. Insert item to hopper. Okei, pihvi. Pihvi pitää laittaa sinne vai? Ruktia on survival kuide. Sä ette missä not rekuired. Sä häi jotain sinne vaan. Jaa niin, tänne meidän pitää rakennaa olla niinku portaus. Tänne tarvii viedä jotain tiettyä. Mikä sinne eka pitää vielä? Ai niin, ehkä mä haen sullekin ton. Mikä itemi sinne ekana pitää vielä? Mä en tiiä, mä en oo lukenut vielä tätä videoa. Kannattais lukea, osaatko lukea? Heitä oh, kurja kirja. Ei tältä kuole. Ei kuole. Tää saat lukea jos haluat. Näillä järjestyksellä ei vissi ole väliä. Painting, ei, flower, niin, pot, TNT, power, rail, bread, cooker, fees, empty map, glowstone, block. Okei. Okay. Tota noin. Mä voin aloittaa tekemään tota parasta asiaa, eli teet. Ei täällä ois lampaita. Mä tarvitaan tohon... Peittingiä tarvii villaa. Ei hankin tänne pimeen paikka. Hankata jotain et... Miten me voidaan tehdä peittingin, kun meillä ei oo villaa täällä? Spidereita. Pelas tästä. Spidereita, niin pitää tappaa ihan rutusta. Tää huoneen pitää olla tänne. Ope. Ai sä hakkaat sinne jotain. Siis tänne ei tule mitään taloa. Mä hakkaan kaivosta. Tää missä pitäis... Ironia varmaan tarvii. Powered raili, eikö siihen tarvi ironia? Power raili, siihen tarvii ja puuta. Ja me tarvitaan niinku diamondikin. Mihin? Päästään... Alas. Glowstone. Heti heti. Tää on mankin pikaks. Niin joo. Tää voi olla aika pitkä. Tää ei nyt kyllä yhden.
Joo, ei välttämättä yhdessä saadakaan tätä. Onko sä tehnyt siitä puusta vielä mitä? Pikaksi. Mulle. Ota siitä pikaksi, mä tein itse ne kivit. Täällä sit niinku pitää oreaa vai täällä maan? Kato oli siinä rauta. Tää on tullaan muuten yö. Täällä se ihmistä. Mitenkään me saadaan tää valaistua, kun ei meillä ole mitään tortseja tai hiiltä. Eikä meillä ole sänkiä, et vois nukkua. Torch for hiili. Tästä tuleekin vaikeeta. Haluatko miekka? Tämä on survivaali, eiks tää? Ero täällä. Entäs paneet eläimet, jos saadaan? Kannattaaks kaikkia tappaa? Täällä on joku hyvä. Mites täällä? Tää oreaa on. Tuolla on joku rööri. Siellä on joku luola. Pakko päästä ylös. Tänne. Oh shit. Molemmat yhden hitin. Mikä paikka siellä oikein? Pakko mennä kattomaan. Oi oi. Saanko mä tehdä ove? Et. No kai se nyt pääsee ilman happeakin. Mitä ei se tässä ole? Missä se on? Tuolla. Ei pysty. Mitenköhän tuonne pitäis mennä turvallisesti? Meillä on portaat. Oi oi. Jossa kyllä vaattyreitä. Mitenköhän tästä raudasta kannata sekana tehdä? Tuliko siitä puusta muuta saplinkejä tonne? Kuket viis. Tarviiks mihinkään? Tarviiks power trailin? Power trailin on hyvä. Ei. Pitääks meidän se ainakin tehdä? No sit varmaan ainoa mihin me tarvitaan pikaks. Niin. Tänne spawna creeperi skeleton. Yes, creeper. Mä teen sitten pikaksi. Tää on levy. Onneksi tässä ei oo sen tää levy. Älä sit tää räätä sitä creeperia, mä annan haluun. Juu. Oi oi oi, melkein just räjäyti. Oho, mä poltin just vahingossa puupit. Kunis. Oi oi. Yksi gunpowder. Vielä 4 vai 5 pitäisi. Tarvitaanko me luuta johonkin? Ei varmaan. Ei mun mielestä mitään pidän kasvattaa aina. No niin, siellä on toinen skeleton sitten. Jää mä häkki! Mä kuolin justiin täällä. Ai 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 ai. Varmaan tästä ilo. 2 sydäntä. Creeper. Se on... Oh shit. T-
Tää on vähän vaarallista. Katsotaan, täällä on paljon kavereita. Täällä on. Asus, toinen kumppeli. Kato, siinä on John. Peppari. Help little. Tömpö. Ei, ei, ei! No. Oh shit. Tää näitä creepereitä sit riittää. Mä katsoin siellä mun huoneessa. Täällä on yksi creeper. Mut siellä on muutama skeleton, ja niistä mä en oikein tykkää. Sitten minkä takia mä rakensin tämmösen huoneen myös pannaan ihan normaalisti. No niin, ja se skeleton näkee. Ai! Ai! Mikähän vaikeusta se täällä oikein? Oi, Steve. I can finally. Joo, joo, joo. Olen kyllä yhdestä hitsi. Turkulleen puu. Mulla on 2,5 sydäntä. Rottenflesia parasta. XP. Jos on 2 rottenflesia ilman hungeria. Okei. Okay. Ai. Mitä mä? Noni. Ruokapalki. Oho! Tää ei ollu hyvä idea. Kato päälle. Oi. Sille, kuolikin. Saksakaan porri. Minne sä tippu? Tuollakin on joku rööri. Ah, siellä on skeleton, niin sinne ei haluta. Mitä on muuten inkkiä? Mä en tee mu... Mä en tee... Onks sulla stringei? Ei. Tota noin, saatais seedejä näistä. Yksi tuli. Toinen. Joo, Bobi. Tuolla skeletoni sitten, että sinne en mene. HE pitää tehdä. Tehänkö raudasta? Ei tosiaan tehdä. Ender iskele. Joo, Enderman. Tää ei kannata ehkä. Joo, saa niin, saat siltä turpaa sen. Tossa on meidän farmi. On muuten iso. Joo. Toivottavasti tänne ei spawnannu ketään. Ei oo hyvä. Täällä on joku... Ai, täällä on Minecraft. Nice. 1,5 HP tässä. Mä säikäni oikeesti, sieltä tulee creeper, kun katsot sun paitaa. Sieltä tulee skeletoni, sieltä tulee skeletoni. Ai. Nyt on paha juttu. Onks tää turvallista? Mä oon enää 1,5 sydäntä. Mulla kans. Tää ei oo oikein alkaa niin hyvin, tää on ihan suuri paa. Kurja mobcraft. Jaa. Voit tees tuu sieltä. Niin. Jos joku muu ku skeleton, niin sä vois käpäkeen sieltä. Niin.
Arktis. Lava. Mä voin mennä. Terve. Melkein tippui toi rauta tänne laavaan. Tämmönen ansa taas järjestetty tänne. Missä on skeleton? Mä meen vaan sinne. Ääniä kuuluu. Venään. Kato hiiltä vielä. Miksi näitä pitää ottaa sun laavan päälle? Mä menen kuoleen tolle skeletonille. Okei. Okay. On nää matka. Ootas. Ot toi. Jaha. Tippu sitten toinen mistä tonne laavaan. Poro! Lokata. Täältä vastaava. Oispa vettä. Oispa. Mämpäri vois mulle tehdä. Mä menen kuoleen tälle skeletille. Joo, se despawn asiasta. Okei, okay, nice. Tai siis varmaan palo. Meni ylös ja palo. Burn alive. Paitsi ei. Okei, jossain se. Uskallanko mä tulla ylös täältä? Missä se on? Ties, se taisi kyllä. Taisi lyödä sitä. Ah joo. Jaa, ruokaa ja malmia. Mitä? Kato, mä löysin yhden hiilan tosta, pistään se sinne. Nice. Mitäs muuta? Älä. Cookerfish, meidän pitää tehdä onkikin. Ei, se mekin sitä stringää. Aa. Ai, että miksi meidän pitää netherissäkin käydä? Flora pot, meidän pitää saveakin saada. Mä voin hakea sitä. Mä enpä etsimään. Arvaka. Löytyy jo. Okei. Okay. Onks se muuten... Ei oo puukasvanut. Hei, mullahan on kolme puoneja. Me ei nyt tarvita sitä mihinkään muuhun, joten mä kasvatan tän puun tästä. Eikö se ruudilla on hyvä hakata puut? On. Tosta pari puuhilta noista. Mitä sä teet? Ja sieltä ei tuu sitä. Mitä? Puuhilta. No kun sä otan. Tätä. No ne, mä saan ämpäri. Nice. Tarvitsin pikaksi. Sä tarvit muuten ämpäriä. No, on paljon kivempi mennä tuolla alhaalla, kun siellä on laava. Ja tossa no, on muuten mutta... puupikaksi, mulla on tää rautana. Kone on kivi. Onks sulla muuten ruokaa? Ai yksi stäkki, mulla on ruokapalkia. Yksi stäkki? Steakki. Steakki, joo. Steakki. No kolme, hehehe. Mitäs se laava olikaan? Mist mun miekka? Se on nyt tuolla, no pistää sinne vähän. Nyt tunne oloni vähän turvallisemmaksi. Nice heal. Nice heal. Enderman. Eikö siitä kannata katsoa silmiä?
pitää olla kyllä joku spektraali itsenäis... Missä kaikki oorehtoon? Mä löydän aika hyvin. Hei, täällä on muuten cobwebbiä, niistähän saa stringiä oikein hyvin. Tuliko sellaista mieleen? Mä otin niitä, mutta... Hyvä. Mene sinne ylös. Olisiko tää vesi lähtenyt pois? Mistä sieltä se vaan? Noin. Kato lisää vettä. Anteeks? Täällä sitten on niinku mitään orea vai? Jaha. Mä löydän täällä aika... Mä löydän mitään... Noin tossa hiiltä. Minkä ohi tässä? Mikä korkeus tää on mulla? Tää on mitä kaksi. Ei pitää jossain vaiheessa mennä sinne timanttileirillekin sitten, että... Täällä on ihan hirveästi. Tos aika sääli, jos tulisit zombi selkään, kun mä tukin tätä laavaa. No. Täällä niinku mitään muuta kuin sitä kuolleet olekaan. Missä on zombi? Jaha, en tiedä. Siellähän se. On haastamassa. Pääsisin. Zombi, sä voit pysytellä siellä kun, silvänä, kun mä nappaan nää raudat tästä. Tietysti se tippuu tonne alas. Siellä on vähän porukkaa. Kiitos. Pysykää vaan mopit siellä. Noniin, sinne meni pikaks. Tää lähtee. On lisää rautaa, saadaan toinen rautapikki. Tää pitää pelottavia ääniä. Niin. Oliks täällä sitä stringiä vielä lisää? Voi saa vielä. Katsotaan. Teporttais sinne ase. Ja niin täältä pitäis osata vielä takasikin. No siinä ne ei ole. Vaan täällä pääsee... Saas yhden stringin vielä, niin saatais yksi villa. Saatais vissi se paintingi tehty. Yksi stringi, hei. Täällä oli niinku tämmönen vesi juttu, mistä pääsi suoraan ampumaan. Jaa. Kuipaa sit tässä loppuu happi, kun tästä menee. Voiks hän mennä vähän nopeemmin uida? Kato just taitaa riittää happi. Nais. Ai ai ai. Saako sen kukkaruun jo kohta tehtyä, siihen tarjoaa vaan 3 minuuttia. Ei me tarvita noin parasta. Me tarvitaan sitä 3. 1. Ja. Ja sä pistit sinne 9. No niin. Saadaanko eka itemi vietyä sinne?
Nice. Aha. Ja niin, pitikö se kukkaruukko? Joo. Kyllä se on oikeastaan se. Oi oi! Florapot collected. Nice. Vaali. Waste. Fraction ei tämän anna. Fractions. No no, saatiin eka item. Olisiko eka suurin valosa tässä? Emme. Oi oi. Liikaa kirjoja. No niin, saatiin ensimmäinen itemi tonne. Tässä nyt menee pari osaa menee tässä näin, että saa nää kaikki tältä näin. Että tosiaan työtä ja kommentoikaa. Tehkää mitä teette. Kannattaa työtä. Minä olen Kuutiukkeli. Ja se on morjas. Sano. Moi. Mitä? Moi.